No niin, tervehdys minulta teille kaikille. Mukava olla täällä teidän kanssa tänään. Toivottavasti ette odota Leffa kakkosta. Nimittäin, jos niin on, niin joutuu helposti pettymään. Kannattaa odottaa Danielia. Mutta jos tunnistatte saman evankeliumin, niin siitä on kyllä erittäin iloinen ja sitä on tarkoitus täällä teille tänäänkin julistaa. Noustaan kuulemaan evankeliumia Markuksen mukaan ensimmäisestä luvusta, jakeesta 29 jakeeseen 39 saakka. Synagogasta he menivät suoraan Simonin ja Andreaksen kotiin. Jaakob ja Johannes olivat mukana. Simonin anoppi makasi kuumeessa ja hänestä kerrottiin heti Jeesukselle. Jeesus meni hänen luokseen, otti häntä kädestä ja auttoi hänet jalkeille. Kuume lähti naisesta ja hän alkoi palvella vieraitaan. Illalla auringon laskun jälkeen Jeesuksen luo tuotiin kaikki sairaat ja pahojen henkien vaivaamat. Koko kaupunki oli kerääntynyt oven edustalle. Hän paransi useita erilaisten tautien vaivaamia ja ajoi ulos monia pahoja henkiä. Hän ei antanut henkien puhua, koska ne tunsivat hänet. Varhain aamulla, kun vielä oli pimeää, Jeesus nousi ja lähti ulos. Hän meni paikkaan, jossa hän sai olla yksin, ja rukoili siellä. Simon ja hänen toverinsa riensivät etsimään Jeesusta ja löysivät hänet. He sanoivat hänelle, kaikki etsivät sinua. Mutta Jeesus sanoi, me lähdemme nyt täältä ja menemme naapurikyliin. Minun on saarnattava sielläkin, sitä vartenhan minä täällä olen. Niin hän lähti ja kiersi kaikkialla Galileassa, saarnasi synagogissa ja karkotti pahoja henkiä. Tämä on Jumalan sana, voitte istuutua. Rukoillaan. Pyhä Jumala, kiitos sanastasi ja kiitos siitä, että sinun sanassasi meillä on elämä. Me pyydämme, että lisäät uskoamme ja vahvistat ja syvemmät rakkauttamme ja annat meille uutta toivoa sanasi kautta. Jeesuksen nimessä. Aamen. Japanissa kerran eräs ei-kristitty mies tuli luokseni ja sanoi minulle, että kuule, että kun Jumalan palveluksessa julistit synnin päästön, niin silloin sydämeeni laskeutui aivan uudenlainen rauha. Käytin tuolloin synnin päästön sanoissa Jeesuksen sanoja Luukkaan evankeliumin 7. luvusta. Kaikki sinun syntisi on annettu anteeksi. Uskosi on pelastanut sinut, mene rauhassa. Mies sai noiden Jeesuksen sanojen kautta kokea sydämessään uudenlaista rauhaa. Ja hän sanoi, että se rauha aina kesti semmoisen viikon kaksi ja sitten oli tultava uudestaan kirkkoon, koska hän halusi kokea uudelleen sen rauhan, jota hän ei ollut koskaan ennen kokenut elämässään. Niin hän jatkoi kirkossa käyntiä, eilen kerroinkin niille, jotka oli paikalla, että se ensimmäinen syy tulla kirkkoon oli se, että seurakunta oli ollut suureksi avuksi hänen tyttärelleen pitkällisen oikeudenkäyntiprosessin aikana, ja jonka seurauksena tyttö tai tytär kääntyi kristityksi ja kastettiin ja joutui kuitenkin sitten myös vankilaan. Mutta isä tuli kiittämään, niin kuin Japanissa on tapana, että sitten kun on saatu jonkun hyvän tekeväisyyttä, avuliaisuutta, niin sitten kiitetään. Mutta hänen matkastaan tuli pidempi, hän alkoi käymään seurakunnassa ja sain pitää hänelle ja hänen vaimolleen kasteopetusta. Siinäkin oli sellainen erikoinen juttu, että vaimo halusi heti, hän oli käynyt jo vähän pidempään, alkanut vielä kun tytärki ei ollut vankilassa, vaan kävi seurakunnassa, niin tämä äiti alkoi käydä siellä ja sitten hän oli jo siinä vaiheessa, kun tytär joutui vankilaan, niin päättänyt, että hän haluaa myös, että hänet kastetaan ja että hän aloittaa kasteopetuksen. Mutta sitten puhuttiin siitä, että mitenköhän tämä isä, että isä oli käynyt vasta muutaman kuukauden ajan siinä vaiheessa ja se isäntä empi sitten ja sovittiin, että no, aloitetaan kuitenkin tämän niin kuin rouvan kanssa. Ja mä oletin, että sinne kirkolle saapuu vaan tämä rouva, mutta sitten se isäntä tuli mukana. Sieltä taisi olla niin, että ensin ovesta tuli sisään isäntä ja yllätti mut ja sanoi, että no hän ajatteli, että eihän hän nyt voinut, kun vaimo tulee, niin jättää sitä myöhemmäksi. Ja niin hän aloitti kasteopetuksen ja sain kastaa hänet ja
sitten myöskin hautaan siunata muutaman vuoden kuluttua siitä. Mutta tänään haluaisin kysyä teiltä jokaiselta, että miksi te olette tullut tänään tänne Jumalan palvelukseen? Mitä te odotatte tai toivotte täältä tänään saavanne? Tämä on kysymys, jota toivon jokaisen miettivän tämän Jumalan palveluksen aikana. Päivän evankeliumi kertoo lyhyen pätkän Jeesuksen julkisen toiminnan alkuvaiheista. Kohta kirkastaa oikeastaan sen syyn sille, miksi Jeesus tuli ihmiseksi, nimittäin tuo toisiksi viimeinen jae 38 sanoo, että Jeesus tuli maailmaan, jotta ihmiset tulisivat tuntemaan evankeliumin. Mutta mitä tämä oikein tarkoittaa, mitä tekemistä tällä on tänään meidän kanssa, jotka eletään lähes 2000 vuotta noiden tapahtumien jälkeen? No, katsotaan tätä kysymystä samalla, kun mietitään sitä, että minkä takia me ollaan tänään tultu Jumalan palvelukseen. Välittömästi ennen päivän evankeliumin tapahtumia Jeesus opetti Kapernaumin synagogassa. Tuossa yhteydessä kerrotaan, että ihmiset olivat hämmästyksissään. Että Jeesus opetti eri tavalla kuin lainopettajat. Hän opetti niin kuin se, jolle on annettu valta, kerrotaan jakeessa 22. Kerrotaan myös, että Jeesus ajoi synagogassa saastaisen hengen eräästä miehestä. Ja Markus vetää yhteen nämä tunnelmat siitä, mitä siellä tapahtui ja mikä oli ihmisten mieliala kirjoittamalla. Kaikki joutuivat ymmälle ja kyselivät toisiltaan, mitä tämä on. Tällä miehellä on valta opettaa uudella tavalla. Saastaiset hengetkin tottelevat, kun hän käskee. Niin Jeesuksen maise levisi kohta kaikkialle ympäri koko sen alueen, sen Galilean alueen. Nyt siis tänään olemme tilanteessa, jossa tuo Jumalan palvelus tai palvelusmenot siellä synagogassa olivat päättyneet. Ja Jeesus ja hänen toverinsa olivat varmaankin nälkäisiä ja ehkä väsyneitäkin ja he olivat matkalla suoraan sieltä Pietarin kotiin. Tekstissä mainitut Simon ja Andreas ovat Pietari ja hänen veljensä Andreas. Pietari oli alun perin kotoisin Betsaidan kaupungista, mutta kenties avioitumisen myötä Pietarihan oli naimisissa. Hän oli muuttanut Kapernaumiin ja asui nyt siis siellä anoppinsa kanssa. Kotona Pietari ei kuitenkaan odottanut se varmasti toivottu ja odotettu illallinen, vaan sanoma anopin sairaudesta. Asiasta kerrottiin heti Jeesukselle ja niin Jeesus sitten meni ja toimi. Hän meni Pietarin anopin luokse ja paransi hänet ja sitten teksti jatkuu yksi kantaa toteamalla, että niin se Pietarin anoppi parani ja palveli vieraitansa. Mun mielestä se on hyvä kiinnittää tässä huomiota siihen, että tämä on yksi niistä kohdista, jotka tuo esille Jeesuksen ainutlaatuisuuden. Jeesus ei ollut mikään semmoinen tavallinen parantaja tai poppamies, puoskari, joka olisi juottanut Pietarin anopille erilaisia yrttijuomia ja tehnyt hierontoja oikeasta kohdista hänen ruumiistansa, vaan sen sijaan hän paransi ihmeen tekemällä Pietarin anopin. Ja siksi Pietarin anoppi myös parani saman tien niin, että hän oli heti voimissaan ja kykeni palvelemaan näitä vieraita. Jeesus paransi ihmisiä sanansa kautta tai koskettamalla heitä. On myös hyvä huomata se, että teksti jatkuu kertomalla, että Jeesuksen rakkaus oli myös siinä mielessä ainutlaatuista, että se ei valikoinut samalla tavalla kohdettansa kuin me valikoidaan. Eikö ole niin, että meidän on helppo rakastaa niitä ihmisiä, jotka on meille läheisiä, jotka kuuluu meidän perheeseen tai ystäviin. Mutta kun me katsotaan Markuksen evankeliumista tuota jatkoa jakeista 32-33, niin siellä kerrotaan, että illalla auringonlaskun jälkeen Jeesuksen luo tuotiin kaikki sairaat ja pahojen henkien vaivaamat. Ja koko kaupunki oli kerääntynyt oven edustalle. Tuon ajan Kapernaumissa asui noin 10 000 ihmistä ja heistä noin puolet oli juutalaisia ja toinen puoli pakanoita. Mä ajattelen niin, että koska siellä oli
10 000 asukasta kaupungista, niin on epätodennäköistä, että meidän tulisi sanatarkasti kirjaimellisesti ymmärtää tämä niin, että ne 10 000 asukasta viimeistä henkeä myöten oli siellä Pietarin anopin ovella. Sen sijaan me voidaan ajatella enemmän niin kuin tämmöistä Rauman Lukko Porin ässät ratkaisevaa Suomen mestaruus jääkiekkoottelua ja siitäkin voi sanoa varmasti, että koko kaupunki oli paikalla, koko kaupunki seurasi sitä, vaikka siellä olisi ollut muutama mummo, joita jääkiekko ei yhtään kiinnosta kotona istumassa ja kutomassa lapasia. Te ymmärrätte sen, että kun me luetaan Raamattua, on hyvä huomata, että sitä on kirjoitettu normaalien ilmauksien kautta ja sillä tavalla meidän tulee myös lukea sitä ymmärtäen se tilanne. Eli vaikka jotkut olisivatkin jääneet kotiin siitä tärkeästä tapahtumasta, niin me ymmärrämme, että samaan tapaan kuin me voimme käyttää ilmaisua, niin myös tuona aikana voitiin käyttää, ja näin oli siis niin, että ei tarvitse ajatella, että olikohan ne nyt kaikki siellä ihan varmasti, joka ikinen viimeinen henkilö. Mutta se kertoo, teksti jatkuu kertomalla meille, Markus kertoo, että Jeesus paransi useita erilaisten tautien vaivaamia ja ajoi ulos monia pahoja henkiä. Hän ei antanut henkien puhua, koska ne tunsivat hänet. Tämä tuo hyvin monella tavalla esiin Jeesuksen rakkauden. Raamatussa kerrotaan monesta kohdista, että kun Jeesus oli todella ihminen, hän oli todella näiden samojen lainalaisuuksien alainen kuin mekin ollaan, että hänen tuli nälkä ja hän väsyi ja hänen oli jano. Jeesus monessa kohdassa teki aina väsymykseen saakka sitä työtä. Niin Jeesus tässäkin työskenteli auringonlaskun jälkeen vaivojaan säästelemättä ihmisten hyväksi. Ja koska Jeesuksen maine oli kasvanut hurjalla vauhdilla, niin kuin me huomattiin jo siitä edellisestä tapahtumasta, jossa ihmiset ihmetteli sitä, että kuka hän oikein on, niin hän ei voinut enää eikä halunnut tässä vaiheessa puhua avoimesti. Sen takia hän ei sallinut näiden pahojen henkien kertoa, kuka hän on, koska silloin hänen todellinen, se varsinainen tehtävä, joka oli se ristin tehtävä, olisi voinut vaarantua. Siksi Jeesus ei antanut pahojen henkien puhua. Seuraavana aamuna Markus jatkaa kertomista. Jeesus heräsi ennen muita, nousi ja lähti ulos. Hän nimittäin tahtoi mennä paikkaan, jossa hän sai olla yksin ja rukoilla Jumalan edessä. Jeesus halusi tieten tahtoen omaa aikaa. Jeesus teki näin julkisen opetustyönsä aikana monia kertoja. Hän vetäytyi muista ihmisistä. Hän oli ikään kuin semmoinen oman aikansa rock-tähti, joka varmasti minne tahansa hän meni, niin ihmiset parveili suorastaan siellä ympärillä. Ja me tiedetään niitä kertomuksia Raamatusta. Muistetaan ehkä, missä joku tulee ja haluaa koskettaa Jeesuksen viitan tupsua, koska hän oli ymmärtänyt, miten ainutlaatuinen ihminen Messias Jeesus on. Näin Jeesus vetäytyi muista syrjään vuorelle tai muuhun hiljaiseen paikkaan, kun halusi olla yksin. Jeesus tarvitsi rauhaa ja hän halusi rukoilla rauhassa. Tämä on myös hyvä esimerkki meille tänään. Myös meidän on tärkeää pysähtyä toisinaan ja vetäytyä syrjään siitä meidän arjen kiireestä, niistä monista vastuista, joita me kannetaan eri puolilla elämässämme. Me eilen puhuttiin siitä, miten tärkeää on tunnistaa se, että me tarvitaan ihan sitä fyysistä lepoa. Sitä, että me pidetään meidän terveydestä huolta, ei pelkästään lukemalla Raamattua ja käymällä Jumalan palveluksessa ja seuroissa, vaan myös ihan oikeasti lepäämällä ja lataamalla akkuja. Tällä kertaa Jeesus ei kuitenkaan vetäytynyt yksin pelkästään sen tähden, että sai olla rauhassa ja rukoilla, vaan taustalla oli myös Jeesuksen halu jatkaa pian matkaa eteenpäin Kapernaumista. Niin sitten, kun Pietari ja hänen toverinsa heräsivät myöhemmin, ei tiedetä kuinka paljon myöhemmin se oli, että oliko Jeesus aamuvirkku, joka viiden aikaa lähti ja muut nukkui sinne 10:11 vai mikä se oli tilanne, mutta jonkun aikaa he nukkui, koska sitten he ei tiennyt, missä Jeesus oli ja lähtivät etsimään häntä. Ja kun he sitten löysivät Jeesuksen, he sanoivat hänelle, kaikki etsivät sinua. Jeesus kuitenkin vastasi heille sen enempää selittämättä.
Me lähdemme nyt täältä ja menemme naapurikyliin. Minun on saarnattava sielläkin, sitä vartenhan minä olen täällä. Tässä on nyt se päivän evankeliumin niin sanottu ydinkohta, se mihin se kiteytyy, mitä tässä tekstissä tapahtuu. Jeesuksen mukaan hänen julkisen työnsä keskeisin tehtävä oli saarnata, eli julistaa evankeliumia. Jeesuksen tärkein tehtävä oli opettaa ihmisiä. Tänään moni etsii Jumalaa tai jotain suurempaa totuutta, tarkoitusta elämällensä ja toivoo sen tapahtuvan jonkun ihmeen tai syvällisen mietiskelyn tai jonkun muun tekniikan tai teknologian kautta. Jeesus kuitenkin tuli tähän maailmaan opettamaan ihmisiä. Jeesus tuli tähän maailmaan saarnatakseen ihmisille. Jeesuksen elämässä, samoin kuin hänen kaikessa siinä, niin sanat oli Jeesukselle hyvin tärkeitä. Ja mä ajattelen niin, että tähän on ainakin kaksi syytä, minkä takia Jeesukselle sanat oli niin tärkeitä, että hän sanoo, että hänen tärkein tehtävänsä oli saarnata, julistaa evankeliumia. Ensinnäkin Raamattu kertoo meille heti ihan alkulehdiltään lähtien, että Jumala loi tämän maailman sanansa kautta. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, ensimmäisessä luvussa, jakeessa 3, kerrotaan, että Jumala loi taivaan ja maan tyhjästä. Ja kun pimeys oli maan yllä, Jumala sanoi, tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Jumala on luonut kaiken, mitä tässä maailmassa on, oman sanansa kautta. Ja myös tänään hän ylläpitää tätä elämää omalla sanallaan. Ja Raamatussa sanotaan, että Jumalan sanat on eläväksi tekeviä sanoja, että ne ei palaa tyhjänä takaisin, vaan ne täyttää sen tehtävän, mitä varten Jumala on laskenut ne sanat eteenpäin. Me kaikki tiedetään jo inhimillisestä todellisuudesta se, että miten voimakkaita sanat on. En tiedä, onko teille käynyt semmoista, mitä mulle toisinaan käy, että sanat lipsahtaa suusta ja sitten kun mä huomaan niiden olevan tässä menossa, niin mä haluaisin vetää ne takaisin. Koska ne ei ollutkaan semmoisia sanoja, mitä olisi mielekästä sanoa, vaan ne on loukkaavia tai satuttavia sanoja. Jo tässä inhimillisessä todellisuudessa sanalla on valtava voima. Mutta Jumalan sana on vielä jotain ihan muuta, nimittäin se on eläväksi tekevä sana ja siksi sanat ovat niin tärkeitä. Toiseksi tämän maailman sanallaan luoneen Jumalan oma sana tuli Jeesuksessa ihmiseksi. Voidaan lukea sieltä Johanneksen evankeliumin alusta siitä, että Jumala ilmoitti itsensä omassa sanassaan tälle maailmalle. Siksi sanat ovat niin tärkeitä. Me ei voida tavoittaa Jumalan perimmäistä olemusta tätä maailmaa tutkimalla ja ihmettelemällä. Me voidaan ymmärtää se, että Jumala on olemassa, että jotain täytyy olla suurempaa kuin tämä, mitä me pelkästään tässä nähdään. Mutta me ei voida ymmärtää sitä, että mikä on Jumalan tahto, miten hän tahtoo meidän tänään elävän, mitä hän tahtoo meidän tekevän. Ja sen tähden Jumala lähetti oman sanansa tähän maailmaan. Jeesus oli Jumalan sana, joka ilmoitti meille hänen tahtonsa. Ja siksi Jeesuksen tärkein tehtävä oli saarnata, julistaa evankeliumia. Ja siksi Jeesus piti sanoja niin tärkeänä. Tätä taustaa vasten Jeesuksen puheen vaikutukset tulevat myös ymmärrettäviksi. Jeesus ei vain puhunut mukavia juttuja, kertonut vitsejä ja jakanut tarinoita ihmisille, vaan Jeesus välitti ihmisille Jumalan tahdon. Sen tähden, että Jeesus tuli ihmiseksi, me voidaan tietää, että Jumala todella rakastaa meitä enemmän kuin mitään muuta. Sen tähden hän antoi oman ainoan poikansa, että me voitaisiin pelastua. Ja siksi ihmiset tulivat ja tulevat tuntemaan Jumalan Jeesuksen kautta. Siksi ihmiset yllättyivät Jeesusta kuullessaan. Hän opetti heitä niin kuin se, jolle on annettu valta
ei niin kuin lainopettajat. Ja mä ajattelen, että se Jeesuksen puhe, kun me joudutaan kohtaamaan se, kun me tullaan sen kanssa kosketuksiin, niin se koskettaa meitä ainakin kahdella erilaisella tavalla. Jeesuksen puheessa me joudumme ensin kohtaamaan oman pahuutemme. Kun otamme vastaan Jumalan sanan, se osoittaa meille sydämemme tilan ja omatuntomme alkaa kolkuttaa. Tarkoitan jotain sellaista, mitä Pietarille tapahtui, kun hän kohtasi Jeesuksen. Luukkaan evankeliumin 5. luvussa kerrotaan, että kun Pietari todella alkoi ymmärtää, kuka Jeesus on, hän sanoi, mene pois minun luotani, Herra, minä olen syntinen mies. Ja jotain tällaista saatiin omassa perheessä kokea muutama viikko sitten, kun oli tämä mun tehtävän siunaaminen. Nimittäin yleensä, kun on Jumalan palvelus, niin meidän kaksi nuorempaa lastani on joko pyhäkoulussa tai nyt näin etäaikana, niin he usein lukee jotain kirjaa saarnan ajan. Ne on vähän pitkiä vielä 3. ja 5. luokkalaisille ja vaikeasti ymmärrettäviä. Mutta nyt kun oli tämä tehtävän siunaaminen, niin lapsetkin, nämä nuoremmatkin lapset seurasi sitä. Ja sitten päivä oli monenlainen, oli kiva päivä. Itse tykkäsin kovasti, että oli onnistunut. Ja jos ette ole vielä katsonut, niin se löytyy Kansanlähetyksen YouTube-kanavalta. Ja siellä on Jukka Leppilampi, kummisetäni, myös musisoimassa, niin se oli oikein puhuttava tilaisuus. Mutta sen jälkeisenä yönä, siitä alkuyöstä, en muista oliko kello 11:30 suunnilleen varmaan oli, mutta jotain sen tapasta, ja sitten huomataan, nyt joku itkee täällä meillä. Ja sitten se itku läheni ja tuli meidän huoneeseen, mekin oltiin käyty jo nukkumaan väsyneinä raskaasta kiireisestä päivästä, ja sitten tämä keskimmäinen tulee siihen huoneen ovelle ja itkee ihan hysteerisesti. Hän ei saa niinku sanaa suustansa, että mikä on, ja me ruvetaan kysymään, että onko ollut koulussa jotain, että onko kavereiden kanssa kiusaamista tai riitoja, tai että onko jotain, mitä olet tehnyt ja tullut paha mieli nyt illalla, kun semmoistakin välillä ilmenee, että sitten illalla alkaa syyttämään, että on tehnyt jotain, näpistänyt tai muuta, mutta ei ollut mistään tämmöisestä kyse, vaan hän sanoi, että pääseekö hän taivaaseen. Ja hänellä oli niin kuin aito tämmöinen niin kuin hätä siitä. Sielunsa kohtalosta ei tietenkään sanottanut sitä näin, mutta se oli hyvin pysäyttävä tilanne ja niin rakkaita kuin kaikki seurakuntalaiset niissä, missä on ollut töissä ja Kansanlähetyksen ystävät onkin, niin se on ihan eri asia, kun sieltä tulee oma tytär, nuori tytär, joka itkee sitä, että hänellä on niin kuin synnin tunto herännyt, niin kuin me sitten tulkittiin se keskustelemassamme hänen kanssaan. Me vakuutettiin hänelle sitä, että Jumala rakastaa sua. Että vaikka sä tekisit mitä, niin myös äiti ja isi rakastaa sua. Vaikka sä et uskoisi ollenkaan näihin juttuihin Jeesukseen, kun hän oli sitten siitäkin huolissaan, että uskooko hän, että jotkut asiat on niin vaikeita ymmärtää. Niin me vakuutettiin, että äiti ja isi rakastaa ja Jeesuskin rakastaa. Että vaikka ei ymmärtäisi, niin voi aina kääntyä hänen puoleensa. Mutta siinä on, tämä nyt on tulkintaa, mitä me tehtiin vaimon kanssa, mutta siinä on jotain siitä, että kun me joudutaan Jumalan sanan puhuttelemiksi. Hän oli kuunnellut sitä saarnaa selkeästi, jonka siinä sain pitää, ja jotenkin se oli, niin hän sitä sanoi, että se oli pysäyttänyt. Mutta se on tärkeää, että kun me sitten kohdataan Jumalan sana, niin se on niin, että se Jumalan sana on se, joka herättää meissä sen syytöksen. Älkää rakkaat ystävät koskaan syyttäkö teidän lähimmäistä niin, että katso nyt millaista elämää sä elät, että kuinka paha sä oot. Meidän tehtävä ei ole syyttää toisiamme, vaan antaa Jumalan sanan hoitaa se syyttäminen. Ja kun elämää kertyy, niin me kaikki ymmärretään se yhä syvemmin, että miten pahoja me ollaan pohja myöten. Sitähän se on se kristillisen niin kuin hurskauden oikea kasvaminen, että kun me eletään pidempään kristittyinä, niin me yhä selkeämmin ymmärretään se, miten vajavaisia me ollaan. Ja sen takia se toinen tapa, millä Jumalan sana, millä Jeesuksen sanat puhuttelee meitä, on niin tavattoman tärkeä. Nimittäin se, että me kohtaamme Jumalan sanassa hänen armollisen rakkautensa. Se ilmenee rakkautena, jossa
Jumala ei käännä pois sitä ihmistä, joka saapuu hänen luokseen etsien armoa, pyytäen anteeksiantoa. Eikä siinä kysytä älykkyyttä, ei ole mitään sellaista mittaria, että sun älykkyysosamäärän pitää olla tämmöinen. Jos et sä tätä ymmärrä, niin sä et voi saada anteeksi. Se riittää, että kääntyy Jumalan puoleen. Johannes kirjoittaa tästä evankeliumista tämän sanan, johon jo viittasinkin. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ei Jumala lähettänyt maailmaan poikaansa sitä tuomitsemaan, vaan pelastamaan sen. Ja tämän rakkauden myös Pietari sai kokea, kun hän tunnusti Jeesukselle sen, että hän ei riitä, hän ei kelpaa, niin hän tuli tuntemaan Jumalan rakkauden. Ja kun Jeesuksen suosio alkoi laskea ja moni hylkäsi hänet, niin Jeesus kysyi opetuslapsiltaan, että mitä te aiotte tehdä, kun ihmiset kääntyi pois ja lähti, mitä te aiotte tehdä? Niin tällöin Pietari tunnusti Jeesukselle sen uskonsa ja sanoi, Herra, kenen luomme menisimme, sinulla on ikuisen elämän sanat. Näistä samoista syistä Jumalan sanan saarna ja opetus on tänäänkin meille kristityille äärettömän kallisarvoinen asia. Nimittäin vaikka me oltaisiin eletty jo 50 tai 70 tai 90 vuotta kristillistä elämää, niin silti me tarvitaan jatkuvasti sitä, että Jumalan sana uudistaa meitä ja meidän uskoa. Se ei riitä, että kerran ottaa sen vastaan ja saa kasteen ja sen jälkeen voi elää miten lystää, vaan me jatkuvasti tarvitsee kääntyä siihen kasteen armoon ja sanoa Jumalalle, että Jumala, tässä olen. Me kohtaamme Herramme ja hänen rakkautensa hänen sanassaan. Me voimme tehdä ja meidän tulee osoittaa Jumalan rakkautta lähimmäisille myös teoissamme, mutta ilman sanoja me ei koskaan voida todella välittää sitä Jumalan rakkauden syvyyttä täyspainoisesti ihmisille. Se on vähän sama kuin kaksi rakastavaista ihmistä tai avioliitossa eläen. Vaikka kuinka pitkään olisi elänyt yhdessä, niin ei niillä lempeimmilläkään tai tuimimmillakaan katseilla aina välity se, että mikä se on se ajatus siellä mielessä. Vaan se täytyy pukea sanoiksi ja välittää toiselle, että mistä nyt kiikastaa tai mitä mä nyt haluan sulle sanoa todella. Meidän täytyy sen takia muistaa se, että kun me todistetaan Jumalasta, niin tärkeää kuin se on, että meidän elämä kulkee sen kanssa, niin pelkällä elämällä on vaikea kertoa Jumalasta ja hänen rakkaudestansa. Pyhä Henki tekee työtänsä Jumalan sanassa ja sen takia me ollaan sanan varassa ja eletään. Nyt tahdonkin kysyä sinulta uudestaan, että minkä takia tulit tänään Jumalan palvelukseen? Tai minkä takia yleensä käyt Jumalan palveluksessa, jos käyt normaalistikin? Käytkö kohtaamassa ystäviä? Tulitko kuulemaan uuden lähetysjohtajan puheita? Vai tulitko kuulemaan elävän Jumalan sanoja, joista koko elämäsi on riippuvainen? Tulitko päästäksesi osalliseksi sakramentista, josta sana yhtyy aineeseen ja muodostaa Jeesuksen ristillä puolestamme uhraaman veren ja ruumiin, jonka saamme ottaa vastaan syntien anteeksi antamukseksi. Me voimme elää kristittyinä vain Jumalan sanan varassa ja sen tähden tahdon rohkaista teitä tulemaan Jumalan palvelukseen ennen kaikkea Jumalan sanan kuuloon. Ystäviä on hyvä tulla tapaamaan ja se on äärimmäisen arvokasta, niin kuin me ollaan koronan aikana opittu. Mutta mitä sitten, jos niiden ystävien kanssa tulee riitaa? Japanissa oli monta tapausta meillä, jossa ihmiset sitten jätti kokonaan tulematta kirkkoon. Kun ne motivaatio oli ollut pikkasen niin kuin sivuraiteella. Mutta eräs tapaus oli myös, joka sitten kertoi mulle
kun hänellä oli vaikeita riitoja, että kuule sensei, kun ne sanoo pappi aina senseeksi, että se oli niin tärkeää, että sä mulle aina sanoit siitä, että kun on niitä vaikeuksia, niin kirkkoon voi tulla myös, ja pitäisi tulla aina muutenkin, niin kuulemaan ensisijassa, kohtaamaan Jumalaa. Ja niin hän jatkoi käymistä, vaikka hänen tietyt ihmiset ei edes puhunut hänelle jossain vaiheessa. Tulkaamme kirkkoon ennen kaikkea Jumalan sanan tähden. Ja kiittäkäämme myös ehtoollisen lahjasta, joka me tänäänkin saadaan ottaa vastaan. Siinä on semmoinen konkreettinen lahja Jumalalta meille. Ei pelkästään se, että me saadaan siinä synnit anteeksi, vaan se, että se on jotenkin käsin kosketeltavissa ja silmin nähtävissä. Ja meidän on helpompi ymmärtää se, että me saadaan ottaa jotain vastaan, kun ei ole kyse pelkästä sanasta. Kiittäkäämme Jumalaa aina hänen hyvyydestään ja hänen armonsa syvyydestä ja suuruudesta. Rukoillaan yhdessä. Pyhä Jumala, me kiitetään siitä, että lähetit oman poikasi Jeesuksen tähän maailmaan ilmoittamaan sinun sydämesi salat meille. Me kiitetään siitä, että vaikka me ei eletä siinä ainutlaatuisessa tilanteessa, jossa ihmiset sai koskettaa sinun poikaasi ja puhua hänelle ja kohdata hänet, niin me voidaan kuitenkin lukea hänen sanoistaan Raamatun sanassa. Me kiitetään ja pyydetään, että opetat meitä arvostamaan sitä, että meillä on käytännössä aina Raamattu mukana, kun meillä on älypuhelin ja siellä sovellus, jolla me voidaan lukea Raamattua. Herra, herätä meissä rakkautta sinun sanaasi kohtaan ja anna sen sanan tehdä meissä työtä niin, että meidän usko voi yhä syventyä. Ja kun me rukoillaan herätystä tännekin Porin alueelle ja Satakunnan seuduille, niin anna meidän rukoilla myös herätystä meidän omille sydämille. Herra, herätä meidät ennen kaikkea kiittämään sinun rakkaudesta ja sinun hyvyydestäsi. Me pyydetään, että tämä kiitos ei kääntyisi niin kuin liian itsekeskeiseksi meidän elämässä, vaan että me muistettaisiin aina katsoa myös niiden lähimmäisten puoleen, jotka kulkee meidän vierellä ja ei vielä tiedä siitä rakkaudesta, joka sinulla on heitä ja meitä kaikkia kohtaan. Kiitetään siitä, että saatiin tänään tulla yhteen ja pyydetään, että varjelet meidän perheitä ja meidän kulkua ja elämää tämän koronan aikana. Herra, ota tämä pandemia pois ja mahdollista se, että saadaan taas suurin joukoin turvallisesti kokoontua yhteen. Tätä pyydetään Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Noustaan nyt yhdessä tunnustamaan kristillinen uskomme apostolisen tunnustuksen mukaan. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Amen.